Mulla on tänään vieraana Mikko Sjögren, asuntosijoittaja sekä rahataitojen valmentaja. Aiheena meillä on oma talous asuntosijoittamisen kivijalkana. Eli me keskustelemme siitä, miten Mikko kouluttaa ihmisiä taitavammiksi rahan kanssa. Te valmennatte ihmisiä taitavammiksi rahan kanssa. Mitä tämä käytännössä ottaen tarkoittaa? No, tämähän on siis koko päivän mittainen juttu, mutta jos koitetaan sitä hiukan tähän tiivistää, niin se lähtee oikeastaan siitä, että kun me harvemmin pysähdytään miettimään, mitä me sen rahan kanssa touhutaan, ja silloin jos me pysähdytään miettimään, että mitä sen rahan kanssa touhutaan, niin me harvemmin niin kuin hoksataan, että mistä siinä on itse asiassa kysymys. Ja se, että kun monesti ajatellaan, että jos haluaa saada aikaiseksi tuloksia, niin se tulokset tulee tietysti aina tekemisestä, niin että jos sitä tekemistä ruvetaan paimentamaan itsekurilla, ja niin kuin toinen lääke on se, että kun on lisää tietoa, niin tieto itse asiassa ei ole pullonkaula nykyään, kun kaikilla on älypuhelin taskussa, niin sitä tietoa on itse asiassa liian paljon. Ja se on hankaloittaa prosessia itsessään, kun ruvetaan miettimään, kuinka paljon tietoa on, ja mikä on oikeasti totta ja mikä on jonkun mielipide, kun mielipiteen ilmaiseminenkin nykyään netissä on jossain tapauksessa voi sanoa jopa liian helppoa. Niin se, että mitkä jutut oikeasti toimii, mitkä ei toimi, niin me on tässä matkan varrella omiksi tarpeiksi tietysti opiskeltu ja myöskin 9 vuotta näitä kohtia on valmennettu asiakkaille, että meillä on tuosta ensimmäistä päivävalmennuksesta niin laskettiin, että vähän rapiat 4000 ihmistä läpitte. Ja se ajatus siinä on se, että siellä on niin kuin, ja miten nämä tunteet ja kaikki muut liittyy siihen, niin se, että meillä on aina jotkut voimavarat, tiedot, taidot, osaaminen, mitä meidän matkan varrella on tapahtunut, kuinka paljon rahaa meillä on sijoitettavaksi vai ollaanko me mahdollisesti miinuksella sen oman talouden kanssa, ketä me tunnetaan, nämä on kaikki voimavaroja. Ja sitten se, että mitä me niistä voimavaroista milläkin ajanhetkellä saadaan käyttöön, niin se riippuu siitä, että miltä meistä tuntuu. Ja se on toinen syy, minkä takia sen kirjan nimessä on tämä tunnetaloutesi. Mm-hmm. Eli jos meillä on niin kuin, vaikka just nyt ruvettaisiin tekemään 2 eri asiaa, toinen kiinnostaa meitä ja toinen ei kiinnosta pätkääkään, niin mitä veikkaat, saadaanko erilaiset lopputulokset niin kuin aikaiseksi? Ihan täsmälleen sama asia on ollut koulussa eri aineissa. Toiset kiinnosti, niistä sai hyviä numeroita ja ne, mitkä ei kiinnostunut, niin ne numerotkin oli sitten ihan just sen näköisiä. No se, että sitten kun mietitään, että mistä tunteet tulee, niin ne tulee yleensä siitä, että ensin tulee mieleen joku ajatus tai muistikuva tai joku muu, mitä meille on aikaisemmin tapahtunut. Ja sitä me taas kutsutaan niin kuin ohjelmoinniksi. Että meidät kaikki on aivopesty, toimii ja puhuu ja tienaa sitä rahaa sillä tavalla, kuin mitä me sen kanssa touhutaan. Ja jos ei tätä ohjelmointia saada muutettua, niin silloin mikään muu ei muutu. Ja se ensimmäinen asia oikeastaan on se, että täytyy tunnistaa se pystytään niin kuin tämmöisen 4-vaiheisen prosessin kautta kaivaan, että minkälainen ohjelma siellä konehuoneessa tällä hetkellä on. Ja sitten katsotaan, että viekö se kohti niitä sun tavoitteita, mitä kohti sä oot menossa, vai onko se itse asiassa toisinpäin, että se suorastaan estää ja jarruttaa. Eli ne ajatukset, uskomukset, jotka on tuonut sut tähän pisteeseen, niin ei vie sua tästä eteenpäin. Ne on vaan tuonut sut tähän pisteeseen ja pitää sut itse asiassa nimenomaan juuri näissä tuloksissa kiinni. Et jos sä teet samanlaisia asioita, niin sä saat samanlaisia tuloksia. Ja tää on niin kuin oikeastaan se ensimmäinen melkein koko aamupäivän asia, että se ajatusmalli siitä rahasta, että mitä raha on, miten rahan toimii, minkälainen se sun oma rahatarina on. Niin se kun saadaan muutettua, niin ne tulokset alkaa muuttua käytännössä automaattisesti. Silloin kun se saadaan vietyä sinne ohjelmointiin se uusi ohjelmanpätkä. Ja sitten tietysti niin loppu on työkaluja, että miten sitä omaa taloutta oikeasti kannattaa hallita. Ja mä oon sitä mieltä, että se kannattaa koittaa automatisoida mahdollisimman pitkälle. Ja se mitä me asiakkaille suositellaan on tämmöinen rahan managerointimalli, että sä otat useamman pankkitilin itsellesi. Nehän pystyy aukaisemaan vaikka nettipankin kautta. Ja se, että kun rahaa tulee, on se sitten palkkaa tai bonusta tai jonkun sijoituksen tuottoon, niin se automaattisesti kun se raha tulee, niin laitetaan 10% sijoitettavaksi, 10% säästöön, 10% kulutetaan, 10% opiskeluun ja loppu 60% menee sitten niihin kiinteisiin kuluihin. Ja silloin kun tämä tapahtuu automaattisesti, niin silloin ne asiat menee eteenpäin. Niin kuin silloin palkasta menee automaattisesti se pieni siivu
mikä sijoitetaan ja osa menee säästöön. Kaikkia rahoja ei kannata säästää. Säästäminen on ihan hanurista, koska niin kuin korot on mitä on, niin ne rahat vaan köllöttää jossain. Mutta sen verran täytyy olla, sen verran pitää säästää, että me ollaan se seuraavat 2-6 kuukautta. Meillä on sen verran sitä puskuria, että me tiedetään, että me ollaan se lähitulevaisuus turvassa. Ja sitten taas se sijoittaminen, niin sen idea on se, että me tiedettäisiin, että me oltaisiin se pidemmän aikavälin tulevaisuus turvassa. Puhutaan niin kuin plus 20 vuotta kautta eläkepäivät kautta jotain niin kuin siihen suuntaan, että saadaan se varallisuus kasvaa. Okei, tuli nyt jo monta kysymystä yhtä aikaa mieleen, mutta jos mä nyt lähden siitä, että mulla on tällä hetkellä 3,5 sijoitusasuntoa. Joo. Ja hirveästi polttelis ostaa yksi uusi, mutta pankki ei ole munkaan nyt samaa mieltä, että kun sitä lainaa on sen verran, vakuuksia kyllä riittäisi, mutta tulot laahaa sitten sen verran perässä, niin mistä mä voin nyt lähteä eteenpäin? Pitääkö mun vaan niinku vuosikaupalla malttaa säästää? Vai miten mä voin kehittää itseäni ja miten mä voin nopeammin päästä lähemmäs omia tavoitteita? Itse asiassa tulee mieleen parikin semmoista ratkaisua, mitkä kannattaa pohtia ja laskea läpitte. Yksi on tietysti se, että kun sanoit, että vakuutta on, mutta niin kuin tulopuoli on se, mikä niin kuin on haasteena, niin se, että jos siellä salkussa on joku semmoinen asunto, minkä voisi myydä pois. Että myisi yhden pois sillä idealla, että saisi mahdollisesti ostettua hetken päästä 2 takaisin. Kyllä, se aiheuttaa veroseuraamusta todennäköisesti. Ja siitä syystä niin kannattaakin todennäköisesti myydä se asunto, mikä on viimeiseksi ostettu, koska siinä on kaikista vähiten sitä arvonnousua, niin veroteknisesti se on järkevin. Ja sitten tietysti niin, no jos vakuutta on, niin sitten se, että käy kierteleen pankit läpi, käy shoppailemassa. Ja niin vähän kilpailuttaa pankkia ja sanoo, että tilanne on tämä, että tämmöiset on ja pari asuntoa tekisi niin kuin mieli ostaa lisää. Ja voi olla, että sanotaan, että nyt on niin kuin viime syksystä saakka on mun mielestä niin kuin pankkimaailma ruvennut taas heräilemään siitä pitkästä horroksestaan, että ne oikeasti haluaa sitä rahaa lainata. Toiset pankit paremmin kuin toiset, mutta ne pankit, joilla on tämän säännöstelystä huolimatta, niin on se oma tase kunnossa, jotka sitä rahaa pystyy lainaamaan, niin sieltä saattaa kyllä löytyä semmoisiakin pankkeja, jotka sitä rahaa ihan mielellään lainaa, mutta yksi vaihtoehto on sitten tosiaan se, että yhden asunnon niin kuin myy pois ja sen arvon nousun tulouttaa, maksaa verot siitä ja sitten taas katsoo, että jos esimerkiksi löytyisi vaikka joku vähän reippaammin reippaammasti taloyhtiölainaa omaava asunto, niin niitäkin tuossa markkinoilla jokunen liikkuu. Toki aika sähäkästi liikkuvat, että ne ei ole missään etuovessa eikä missään muuallakaan. Ne on lähinnä näiden kiinteistökehitysyritysten, jotka ostaa kokonaisia kerrostaloja ja vähän myllää ja fiksaa ja myy eteenpäin. Niin nyt kiinteistönä ostetaan ja asuntoina myydään eteenpäin. Niin sieltä pinoista niitä saattaa löytyä, mutta niin silloin ne pääsisi todennäköisesti ilman sitä pankkilainaakin jopa kiinni, mutta kyllä siellä siltikin tarvii se 10 000–20 000 vähän riippuen alueesta ja asunnosta. Hyvä, kiitos vinkkeistä. No mainitsit noista tunteista. Mua aina kiinnostaa tunteet ja bisnesmaailma ja miten eri ihmiset näkee, että tunteet muka ei vaikuta tai ei saisi vaikuttaa. Mun mielestä ne aina vaikuttaa. Niin miten niitä omia tunteita kannattaa tai voi ohjata, kun puhutaan nimenomaan tämmöisestä sijoittamisesta? No nyt täytyy tietysti heti alkuun huomauttaa, että kysyt tätä tamperelaiselta miesinsinööriltä. Että ihan ei niin kuin ole se, mitä silloin kouluun mennessä on ajatellut, että kun autoinsinööriksi rupeaa, niin että päätyy niin kuin tunteista jutteleen lauantai-iltapäivän ratoksi. Mutta se perusidea on se, että joku ajatushan aiheuttaa sen tunteen. Ja se on todennäköisesti, se ajatus on tullut meidän ulkopuolelta. Et se ei tarvitse olla sen monimutkaisempi prosessi kuin että äitiyspakkauksen viltiltä
on lähtenyt konttaan, kun keittiön lattialla on kimaltanut jotain ja sitten sitä on vähän kolikon reunaa sormella tökitty ja ravisteltu ja kuulosteltu ja haisteltu ja lopuksi tietysti ollaan ollut tekemässä sitä ultimaattista makutestiä ja juuri kun se kolikko on menossa suuhun, niin äiti juoksee keittiöön ja huutaa, että hyi, likasta rahaa laita pois. niin, ei se tarvitse olla tämän monimutkaisempi se, että miten ne on niinku, se prosessi, miten ne tavallaan tunteet sinne syntyy. Ja sitten kun katsoo pankkitilille lompakkoon, niin kuka siellä hyvin mitään likasta rahaa viittis pitää. Tai niin kuin, että ulkoa kuuluu jätskiauton ääni ja pikkutyttö juoksee keittiöön, että äiti anna rahaa. Ja äiti sanoo, että ei mulla ole, pyydä isältäs. Ja kun tätä toistetaan riittävän monta kertaa, niin kyllähän nyt väkisinkin tulee tälle nuorelle tytölle semmoinen ajatus, että naisilla ei ole rahaa, vaan että niin kuin miehet hoitaa raha-asiat. Ja sitten kun mennään se 15 vuotta siitä tilanteesta eteenpäin, niin saattaa olla, että se vaikuttaa jopa puolison valintaan. Puolison valintaan tämä, että niin kuin ei voi ottaa mitään persaukista miestä, koska se on huono tilanne, jos ei kummallakaan ole rahaa. Niin. Mutta tämä on niin kuin se syntymekaniikka. Tai se, että jos niin kuin vanhemmat on, tai lähipiiri on puhunut tämmöisestä, niin kuin, että rikkaat on pahoja ihmisiä, tai osakkeiden omistaminen on rikollisuuden muoto, tai puhutaan jostain pörssi- tai osakekeinottelusta, jos se tarkoittaa sitä, että sijoittaja koittaa ostaa halvalla osakkeita ja myydä ne sitten kalliilla eteenpäin ja saada siitä välistä rahoilleen tuottoa, niin minkä takia K-kaupan väiskiä ei sanota sitten elintarvikekeinottelijaksi. Se tekee nakeilla sitä samaa. Että niin kuin raha ja vaurastuminen ja varsinkin jos ruvetaan puhumaan niin kuin rikastumisesta tai rikkauksista, niin ne on Suomessa aika latautuneita sanoja. Että kyllä mekin niin kuin 9 vuotta sitten, kun aikanaan tultiin siihen tulokseen, että näitä asioita täytyy valmentaa, se ei ole mikään mun lapsuuden haaveammatti, eikä niin kuin, että siihen niin kuin ajauduttiin. Että me ajateltiin ensin, että me olisi haluttu itse ostaa semmoista valmennusta, mikä on Suomessa suomen kielellä. Mutta ei löytynyt, niin ensimmäisellä parilla kerralla nosteltiin olkapäitä ja paineltiin sitten ulkomaille opiskeleen. Et siellähän tämmöinen, niin kuin varsinkin Amerikasta löytyy paljon tämän sorttista tavaraa, mutta ne onneksi tulee ainakin yleensä sitten jonnekin Italiaan tai Espanjaan tai Englantiin saakka sitten aina vierailee johonkin tapahtumiin, niin sieltä kautta sitten lähdettiin sitä oppia ammentaa ja jossain vaiheessa sitten todettiin, että ehkä se sitten on meidän ruutu, että silloinhan se tietysti meni, että ensin omat kaverit rupesi kyseleen, että kun on saanut itse tuloksia, että mitäs tässä kannattaisi tehdä ja sitten ne rupesi vinkkaan kavereille, että mä tiedän yhden kaverin, joka tietäisi ja sitten vähän kerrassaan se juttu on siitä turvonnut ja melkein 2 vuotta sitten täytyy palkata firmaan toimitusjohtaja, että kerkiä kaikki hommat tekee. Että rakkaasta harrastuksesta on tulossa niin kuin vähän kerrallaan liiketoimintaa. Joo. Eli niin kuin mainitsitkin aikaisemmin, että pitää oivaltaa ne vaikuttavat tunteet siellä taustalla ja siinäpä onkin sitten haaste sen jälkeen, että miten niitä saa oikeasti aidosti muutettua sinne alitajuntaan. Joo, se on vähän hidas ja työläs prosessi. Sekään ei ole monimutkainen ja tämä ei ole edes kauhean vaikea, mutta vähän työläs se on. Et samalla tavalla toistojen kautta ja höpöttämällähän ne uudet ajatukset sinne menee. Ja oikeastaan se täytyy purkaa vaan niin päin, että täytyy miettiä sitä, että minkälaisen tuloksen haluaa saada aikaiseksi. Mitä tekemistä se vaatii, että se tulos saadaan tehtyä. Mitä voimavaroja me tarvitaan, tarviiko tutustua johonkin uuteen kaveriin, tarviiko opiskella joku niin kuin uusi taito tai tarviiko niin kuin ottaa jostain asiasta selvää. Ja sen jälkeen miettiä, että minkälainen tunne me tarvitaan, että se tekeminen on mahdollista. Että me saadaan ne niin kuin voimavarat käyttöön. Ja sitten täytyy miettiä, että okei, että mikä ajatus, mikä tämmöinen niin kuin slogan, mikä tämmöinen fraasi laukaisisi tämmöisen tunteen. Ja sitten sitä täytyy höpöttää itselleen riittävän monta kertaa. Mitä niin kuin enemmän saa aisteja, mitä enemmän saa fiilistä siihen höpöttämiseenkin, että voi, niin kuin, jos on vaikka myyntitehtävissä tai myyntitöissä, niin voi niin kuin toistaa semmoista, että ihmiset haluaa ostaa multa. Tai että asiakkaita on tarpeeksi, koska välillä tietysti kun kauppa käy huonosti, niin tulee mieleen, että ei näitä kukaan halua ostaa, niin se ei aiheuta niin kuin hyvää tunnetilaa. Sitten kun asiakas kävelee kaupan ovesta sisään, niin on heti sellainen, että ei se kuitenkaan mitään osta. Mutta se on sitten, että haluaako niitä tehdä, että tekee vaikka paperilaput ja lukee niitä, jos on niin bussissa menossa töihin, niin lukee sitä pinkkaa läpi. Käytännössä esimerkiksi henkilökohtainen talous, niin se pyörii 6-8 tämmöisen perusprinsiipin ympärillä, näiden niin kuin kantavan tämmöisen niin kuin korheuskomuksen varassa.
Eli kun mulla on monesti tai aina niin, että jos rahaa vähän on, niin joko mä sijoitan sen tai sitten matkustan. Eli nyt mun pitää muokata sitä ajattelua, että sitä rahaa riittää myöskin näihin mainitsemisi muihin tileihin, säästötiliä tai... Joo, se on siis oikeastaan se, tässäkin on kaksi tapaa, että toiset tekee sillä tavalla, että laittaa saman tien sen 10, 60%. Jotkut sitten haluaa tehdä sillä tavalla, että ne laittaa ensin vaikka prosentin tai ensin vaikka 100 jokaiseen ja kasvattaa sitä vähän kerrallaan. Mutta ihmismieli on niin kuin ohjelmoitu, niin kuin ne tehdasasetukset on semmoiset, että ihminen tähtää aina nollatulokseen. Siis sillä tavalla, että kun sä tuut kotiin ja sä rupeat katsomaan telkkarista leffaa ja sä aukaiset karkkipussin, niin niitä karkkeja syödään niin kauan kunnes se loppuu. Ja täsmälleen samalla tavalla ihminen käyttää rahaa. Et kun se palkka tulee, niin sitä rahaa käytetään niin kauan kunnes se loppuu. Et se ei ole niin kuin, ja siitä syystä niin sieltä täytyy laittaa niin kuin osa heti kun se raha tulee. Niin se on yksi asia, mikä erottaa vaurastuvat ihmiset muista. On se, että vaurastuvat ihmiset ne laittaa ensin sivuun sen, mitä ne aikoo sijoittaa. Ja sitten pikkusen sinne pahan päivän varalle on vähän tylppä sana, mutta sitähän se käytännössä tarkoittaa. Että sateisia päiviä varten laitetaan vähän sivuun. Ja sen jälkeen ne elää vasta sillä lopulla. Se, että jos sen koittaa tehdä toisinpäin, että elää ensin ja sijoittaa sitten, jos jää, niin mä tunnen aika vähän semmoisia ihmisiä, joilla on semmoinen ongelma, että joka kuukausi jää niin pirusti rahaa, ettei tiedä mitä sillä tekisi. Että se on niinku ihan sama, että on ne tulot sitten, niinku, no ei nyt ehkä kymppejä, mutta sanotaan, niinku, että satasia tonneja tai kymmeniä tuhansia, niin kyllä se jonnekin pystyy kuukauden aikana sen rahan hupuloimaan, jos ei sitä laita ensin sivuun. No mitä jos ne kaikki tulot menee semmoisiin pakollisiin menoihin? Silloin karkeasti niin on kaksi vaihtoehtoa. Kevyempi on se, että täytyy tehdä jostain lisää tuloja. Ja toinen vaihtoehto on se, että silloin vaan yksinkertaisesti elää liian leveitä elämää tavallaan niin kuin ylivarojensa. Että jos niin kuin, onko se nyt Hypokin taisi tästä juuri uutisoida, että niin kuin entistä enemmän ihmisiä käyttää niin kuin valtavan määrän rahaa asumiseen tai niin kuin suuren osan, oliko se 40-50% siihen haarukkaan pitäisi niin kuin mielellään alle 40% tuloista pitäisi mennä asumiskuluihin, mutta aika monella tietysti niin menee enemmän. Jos mietitään nyt ihan tavallista yksin asuvaa työssä käyvää ihmistä, niin se, että tuosta kun Helsingin pääkaupunkiseudulta ottaa vuokra-asunnon, niin se lohkaisee sitä väkisinkin aika ison siinä. Mutta sitten tietysti se tylivaihtoehto on, että myy auton pois ja muuttaa Keravalle ja kulkee polkupyörällä sieltä. Niin silloin sitä rahaa jää sijoitettavaksi, mutta elämänlaatu toki hiukan kärsii siinä että se on tietysti myönnettävä. Ja oikeastaan yksi semmoinen asia, mikä myöskin vielä kun tuossa sanoit, että joko niin kuin sijoitat tai matkustat, niin se vauras tapa ajatella on se, että molemmat. Että sitä rahaa on molempiin, sitä riittää molempiin, kunhan se vaan niin kuin suunnittelee. Ja se, että silloinhan se voi olla, niin kuin, että sinne, ja se 10%, mikä menee kulutukseen, niin sen idea on nimenomaan se, että matkasta pitää nauttia myös matkan varrella. Että se ei ole niin kuin pelin idea, niin kuin Kummelissa miljonäärimake sanoo, että se, kello on eniten rahaa kuollessaan on voittaja. Niin kyllä siinä joku on mennyt pikkusen vikaan, jos ei ole matkasta osannut nauttia yhtään. Kyllä. No millainen on järkevää säästämistä? Et miten kannattaa säästää? Järkevää säästämistä. Tässä tullaan taas, niin kuin, että mitähän kysymys mahtaa ihan niin kuin ytimessään tarkoittaa. Tässä on niin kuin muutamaa kirjaa oltu kääntämässä yhtä englannin kielelle ja yhtä englannin kielestä suomeksi. Ja siinä törmättiin tämmöiseen, että siellä niin kuin esimerkiksi englannin kielessä on tälle mikä on käännetty Suomessa säästämiseksi, niin monta erilaista termiä, jotka tarkoittaa eri asiaa. Että se, että jos niin kuin säästää kaikki muovin keksimisestä lähtien jogurtti- ja voirasiat, niin se ei ole ainakaan fiksua säästämistä. Tai sitten se, että kun emäntä tulee kaupoilta kotiin ja molemmissa käsissä valtava määrä ostoskasseja ja kysyy, että arvaa paljonko säästin, niin sekään ei ole kauhean hyvä muoto säästää. Mutta sitten taas, että jos jättää niin kuin ostamatta jotain, niin kuin, ettei osta mitään semmoista, mitä ei oikeasti tarvitse. Että kun monestihan ihmiset kylvää niin kuin impulsiivisiin ostoksiin ne rahat, joilla ne vois vaurastua, niin tuossa ihan arjessa 5 sinne ja 10 tonne ja
Ja sitten kun sitä katsotaan kuukauden mittaan, niin se on juuri se 200-300 euroa, jolla 35 vuodessa niin pystyisi tulemaan korkoa korolla periaatteella 10% tuotolla miljonääriksi. Niin se, että sitten voi miettiä, että oliko ne viinerikahvit ja iltasanomat sen arvoiset päivittäin. Niin. Mutta siis kyllä vähän kannattaa laittaa rahaa sivuun. Sen sivussa olevan rahan tarkoitus, se mikä niin kuin säästetään, niin sen tarkoitus on pysyä tallella. Et silleen välttämättä lähtisi mitään kauheita tuottoa edes hakeen. Ja tämä on semmoinen, mistä niin kuin monesti alan ammattilaisten kanssa tulee heti saunaillassa vääntöä, kun sitä ollaan aina heti sijoittamassa jonnekin. Et yksi semmoinen, missä esimerkiksi itse pidän sitä omaa puskuria, kun on se puolen vuoden puskuri, puolen vuoden menoja vastaava tai puolen vuoden tuloja vastaava rahamäärä sivussa sillä tavalla, että jos jotain tapahtuu, niin tietää, että puoli vuotta on turvassa. Puoli vuotta on aikaa ratkoa ne ongelmat niin osaa pidän niistä arvometalleissa. Ihan siitä syystä, että niin kuin se esimerkiksi 100 gramman tai 50 gramman kultalaatta, niin se ei kelpaa maksuvälineeksi vielä toistaiseksi minnekään. Niin se, että jos rupeaa tekemään 80 tuumasta kikaliditaivasta ennen kuin sen lättytelkkarin saa kainaloon, niin se täytyy se kulta käydä muuttamassa rahaksi ja vasta sitten sillä rahalla ostaa. Ja mä luulen, että siinä vaiheessa, kun mä oon menossa sitä kultaa myymään, niin jossain kohtaa pitäisi soida kello, että nyt ei olla oikealla asialla. Että se on tarkoitettu hätävaraksi eikä telkkarin ostoon tai mihinkään muuhunkaan auton vaihtoon se suojapuskuri. Nämä arvometallit on, tästä tietysti aina monesti herää juuri se, että kun niissä ei ole mitään aitoa tuottoa, että kun ne vaan on. Mutta tämän puskurin tarkoitus onkin se, että se raha pysyisi tallessa. Ja kulta nyt on niin kuin kohtuu hyvin inflaatioon vastaan pitänyt arvoonsa. Sä mainitsit, että vaurastuva ihminen eroaa taviksista sillä, että se laittaa vähän säästöön. Onko jotain muuta, mistä tunnistaa tai miten vaurastuva ihminen eroaa? Joo, tästä on itse asiassa, jos haluaa oikein niin kuin pitkän vastauksen tähän tai aidosti kiinnostaa, niin semmoinen kirja kuin The Millionaire Next Door. Filosofian tohtorit Stanley ja Danko ajatteli, että ne haastattelee 500 monimiljonääriä Jenkeissä. Ja lopputulos oli se, että ne päätyi haastatteleen muistaakseni 11 500 ihmistä, koska ne ei meinannut mistään löytää niitä monimiljonäärejä. Kun ne tietysti rynnisti kaikista kalleimmalle asuinalueelle ja laputti postilaatikot sieltä, että tervetuloa haastatteluun, ja kellä oli niin kuin eniten jotain merkkiautoja, urheiluautoja tai jotain jahti- tai golf-resortin omistuksia tai oli jäsenenä jossain, niin ne itse asiassa huomasi, että keskiverto amerikkalainen miljonääri on 56-vuotias perheellinen mies, joka ajaa 3-5 vuotta vanhalla käytetyllä autolla. Ei asu kalleimmalla asuinalueella, asuu hyvällä asuinalueella. Ei ole rakennuttanut sitä talonsa itse, vaan se on ostanut sen käytettynä. Se on semmoinen niin kuin hirmu hajuton ja mauton kaveri, mikä niin kuin sekoittuu massaan hyvin tehokkaasti. Mutta ne löysi sieltä muutaman semmoisen eroavaisuuden, ja yksi niistä on se, että vaurastuvat ihmiset, niin ensinnäkin ne tekee semmoista työtä tai semmoista bisnestä, josta ne oikeasti tykkää. Että ne on valinnut sen oman alansa sillä tavalla, että ne tekee sitä, mistä ne tykkää ja tykkää siitä, mistä ne tekee. Että ne niin kuin nauttii sitä tekemisestä. Toinen on se, että ne manageroi oman aikansa, rahansa ja energiansa erittäin tarkasti. Että niin kuin kaikkien serkkujen pärekattetalkoisiin niin ei vaan lähdetä. Että se on niin kuin kuitenkin se oman tavoitteen saavuttaminen on kohtuu tärkeä. Ja myöskin tämä niin kuin vaurastuminen ja tämä niin kuin se taloudellinen turva meni niin kuin statuksen edelle hyvin voimakkaasti. Että se ei ole niin kuin mitään tarvetta pullistella millään uudella urheiluautolla. Että mieluummin kaverit ajaa käytetyllä pikapilla. Että ei ole niin väliä, jos sitä joku marketin pihassa vähän kolhii. Ja nämä nyt tulee niin kuin päällimmäisenä mieleen. Ja yksi oli tietysti sitten myöskin tämä, mistä puhuttiin jo, että niin kuin sijoittaa ensin ja elää sitten. Terve, mä oon Sögren Mikko, valmennusyhtiö Varapuun perustaja ja asuntokirjailija.
Sikäli jos se asuntosijoittaminen kiinnostaa, niin 27.11. eli marraskuun viimeisenä sunnuntaina järjestetään Helsingissä tämmöinen asuntosijoittamisen supersunnuntai. Sillä idealla, että siellä on 7 puhujaa, 7 asuntosijoittajaa, 5 kirjailijaa paikalla. Eli siellä on itseni lisäksi Kaarro Marko, joka on kirjoittanut myöskin asuntosijoittamisesta. Sitten on aiemmissa videoissa seikkailu Orava Joonas ja Turusen Olli, joka on kirjoittanut tämän Osta, vuokraa, vaurastu-kirjan. Tulee Majasalmen Terhi, joka on taas tästä himosoppaajista tuttu taloustaituri, ja sitten myöskin kauppaneuvos Jetro tulee kertomaan, että mitä asuntosijoittamisrintamalla tapahtuu, ja toivottavasti nähdään siellä. Moi!